Joo, eli moi vaan kaikille, mekin on Finkammerhode 92 ja tänään me pelaan Agar.ioa ja me ollaan tossa valmiiksi doke ja ei muuta kuin menemään. Joo, ja tää on vähän niinku infovideo. Että nyt kun tää 10 osa lähestyy siitä Pixelgun 3D:stä, se varmaan tulee huomenna, niin mä oon miettinyt, että mä alkaisin kuvaamaan tietokoneella Hunger Gamesia ja jotain muita pelejä, semmosia, niin sanokaa jos te haluatte sitten jotain tiettyä peliä, niin sanokaa vaan nyt. Ja kiva jos te otatte se hyvin vastaan, ilomieli vastaa se, että mä alan tekee siitä videoa. Tietsikalta siis. Ja Tietsikalla tulee varmaan Pixelgunia mun uudella käyttäjällä, minkä mä aloitin tänään. Siitä vähän tavaraa sitten alkuun. Mulla on aika hyvät pyssyt ja silleen joo. Mut sitten, ja mitä muuta sitten on tässä aikana tullut. Tässä tämän päivän aikana tietoa. Olen miettinyt sitten. Mun mielestä se on jo hyvä idea, että mä en nyt tee kauheasti sitten enää kännykällä videoita. Koska siis eikö Nokiat. Niin. Siis Tietsikalla sitten tulee jotain aika paljon tulee pelejä. Hexitin mä aloitan hetken. En ehkä vielä pitkään aikaa, mutta ehkä aloitan Hexitin. Sitten mä ehkä aloitan tämän. Tämän. Mikä se nyt oli? Ottaako te beatiin ja tekemään ja silleen. Pixcraftiakin pitäisi tehdä, mä en tiedä milloin tulee seuraava video, vähän pitänyttiin vähän. Niin ja sit enemmän siitä Hexitistä ja Minecraftista. Ja Hunger Games on sitten, että siitä tulee video, niin kuin mä sanoinkin. Ja Skywarsia varmaan tulee. Ja sit jotain muita hyviä pelejä. Hide and Seekia voi tulla. Ja siis. No joo, tää on varmaan meidän vikapeli. No otetaan vielä toinen. Miksi näin mainoksia tulee? Älkää mainitteko taustaa ja niistä sanon vasta nyt. Yes. No. Nyt. Tää video olisi tästä. Muistakaa tykätä, jos tykkäsitte. Muistakaa tilata, jos haluatte. Niin kuin, että se tulee teille suoraan sitten, kun se on latautunut. Jos teillä on se päällä. Mut seuraava videoon saakka. Se olisi. Moi moi.